Iha. Joku on pudottanut 30 donaa tohon ihan vaan kadun varten. Mikäs siinä? Okei, ei tämä kohde ollutkaan nyt niin kaukana mitä oletin, mutta... En tajua. Miksi siinä vaan voisi ollut tossa ollut se seuraava kohde, mikä onkaan? Sen sijaan pistetään pelaajaparka juoksemaan. Ottaa niin henkeen tämä virtuaalisesti juokseminenkin. Noniin. Aha, ei mun tarvinnutkaan ihan sinne asti juosta. Luojan kiitos. Ja mitähän seuraavaksi? No välivideo tietenkin. No niin, siinähän se on se meidän poliisinaukko. Ajahan sä odotit mua vai? Oikein kasarimeininkiä tosta sitten musiikin suhteen. Tää on olevinaan joku draamasarja. I didn't think you'd keep me waiting in the rain for so long. Sulla on auto, saatana. FBI Special Agent, Francis York Morgan. Please, just call me York. That's what everyone calls me. Agent York? Good, that's good. Are you the sheriff? No, I'm Deputy Sheriff Emily Wyatt. George, he's the sheriff. He went looking for you, actually. He should be back soon. I see. If you don't mind me asking, did you walk all the way here? No kyllä, mun piti kävellä, kun te saatanan läsöperseet ette suostunut autolla ajamaan tonne portille saakka. Hieno vesiefekti taas kyllä. Miksi sulla on noin haikea ilme? Mitä sä katot? She's easy on the eyes. Definitely worth a trip to the primitive world. By the way, don't mention anything about what happened back there. She'll think you're a psycho. Niin, no sen varmaan Todnäk luulee sua psykooksi ihan siksi, kun sä puhut yksikses sen vieressä. I'm the sheriff, George Woodman. Call me George. Ja nyt musiikki meni vakavaksi. Ilmekin on kyllä aika vakava, että... FBI Special Agent Francis York Morgan. Please, just... Se sanoo saman ääninäyttelyn kerran tuon jutun, mitä tälle naisellekin äsken siis. Okei. Vähän kiertetään matskoon. The FBI is so interested in a small town homicide? Let's just say it's a personal interest in killers of young women. I'm always looking for new sample cases to profile. Peru puheesta on aina hyvää kuvaa susta. Superiors have cleared this with each other. You can remain in command. You don't have a problem with this, do you? No. No problem. Just want to set things straight. Our small town has its share of problems. I'm the one fixing them one by one and maintaining peace and order. You can have your profiling sample, but I need you to understand that. Of course. Of course. By the way, joo, toi on mun reaktio kans, kun joku tupakoilija lähellä mua, että sympatiat heille. Oh, and my clothes and luggage are still inside. All right, don't worry. I'll get my assistant Thomas to take care of it. Do you need anything else? Coffee. Thanks, that'll be all. No jaa, no okei. Well then, I think I'll rest up first at the hotel. Then I'll join you on your investigation. Don't know how to say that. We really don't need your help. Unlike some of your corrupt city police officers, I play it by the book. I hope you'll come to appreciate that, Agent Morgan. And we'll handle the investigation. You just think of this as a vacation. Take it easy. Enjoy the nature here. You don't have to be a tree worshipper to appreciate the wildlife here. Ja tarvitseeko edes sanoa? Ihan selvä pelin pahis. There are no cavemen here. We're as far forward as the Middle Ages. And we've just met the king. Jos tuo kuvasarja oli olevinaan. En mä muista nähdäni kaikkia noita tilanteita tämän kentän aikana.
41 minuuttia pelattu, ei helvetti. No en sentään kuollut kertaakaan, ja vihollisia tuli tapettua ihan nätisti, kun ne saatana spawnas koko ajan uusiksi. Voin en olla siis ihan tyytyväinen tähän suoritukseen, mutta voi helvetti. Ei tää nyt ihan paskaa vaikutelmaa jättänyt, mutta siis tää on vaan niin outo peli, että mä en tiedä mitä tästä pitäisi nyt ajatella. Mulla ei edelleenkään mitään tolkkua, että mikä tässä on homman nimi. Siis tää ukko on tullut tutkiin kaupunkiin jotain keissiä, kun ilmeisesti se puuhun hakattu, murhattu, telotettu, raiskattu nainen on ollut siellä jossain. En mulla edes nähty koko naista vielä, nyt vasta ollaan matkalla ilmeisesti sinne. Ja mitä helvetti, okei, no siis jos nämä kaksi asiaa nyt linkitetään yhteen, ne liittyy toisiinsa, niin miten vitussa se liittyy nyt toi kenttä, jonka mä pelasin, niin mihinkään. No, mistä ne hirviöt on tullut? Miksi ne on tullut? Mitä helvettiä? No ehkä mun ei kannata sitä tässä vaiheessa pohtia liikaa, sitten myöhemmässä vaiheessa mä oon taas ihan idiotti, kun kaikki asiat pian paljastuukin. Ja kaikille löytyy järkevä selitys, näinhän se on pakko olla, etenkin kun on Deadly Premonition kyseessä. Okei. Payment. Oi vaihto, oi mahtava, mä sain 200 tästä hyvästä. Basic wage unpaid salary. Vähän tullut nysittyä tavaraa tuossa kentän aikana. Ai tässä on leaderboardsitkin vielä kaiken lisäksi. Kuka tienaa eniten? Joo, onneksi ei ole netissä nyt tämä kone, niin en pysty tarkistamaan asiaa, mutta jatketaan. 50 pistettä prologista. No, jos on vähänkään achievementti horon tapainen, niin tostahan saa orgasmin tommosesta saavutuksesta. 50 pojoa. No en voi sanoa, että tuossa helpoin tapa saada tai tienata 50 gamerscorea edelleen vampireenissä, kun tapatat itses 200 kertaa, niin tulee 50 pistettä kans. Toisaalta siinä pelissä kaikki saavutukset on 50 pisteen saavutuksia, että jos nettipeliin menet ja... mikähän oli se vähäisin temppu, mitä siinä piti tehdä tyyli? Sniperilla heduutus. Siitä saa 50 pojoa kans nettipelissä. Se on itse asiassa todella helppoa ja siinä pelissä jopa kannattavaa. Sillä saa helposti tappoja tehtyä. 50 pistettä siitä. Okei, no jatketaan peliä. Mä nyt tähän harhaudun pääs puhumaan ihan mistä vaan. Okay. Previously during the investigation, these puppies are making me go to another town in the boondocks again. I didn't think you'd keep me waiting in the rain for so long. Welcome to Greenvale. I'm the sheriff, George Woodman. Call me George. There's definitely something in this town. Do you feel it, Zach? My coffee warned me about it. Jaha, ja nyt me ollaan taas täällä helvettihuoneessa. First day of the investigation. Take the item. Angel Isaac, kukas helvetti sinä olet? No 200 sain siitä hyvästä, että no ei paljon valittamista. Mulle kyllä mitään hajua, mitä mä rahalla teen tässä pelissä. Jes, mä sain donitsin. Mahtavaa. Päiväni on pelastettu. Ja onko täällä mitään muuta? Et mä suostu tutkimaan kyllä mitään, että ei taida. Ja niin. Mitähän nämä unijaksotkin... Oletan, että on jotain unta olevinaan, kun tämmöisessä maailmassa kikkailla. Et mitähän tämä sitten on olevinaan? Näin niin kuin tarinallisesti, että minkä helvetin takia mulle tämmösiä pikkusia väliepisodeja tarjotaan aina kenttien alkuun tai lukujen alkuun. Looks like the door wasn't locked. Oh, really? No kappas vaan, ei ollut lukittu ja kohti tummuttavaa astella. Ai, siellä olikin huone. Mikä ihme savuputki tossakin sitten menee? Selvä homma. Ja mitäs järkeä tässä huoneessa on, jos tämmönen putki pitänyt tehdä? Onko tässä jotain? Ei. On. No välivideo. York! Men nukkumaan, saatanan penikka. Kuka sitten oletka? Niin?
Oliko asiaakin? No voi helvetti, vihollinen. Mitä, paskot sä housus vai? Aijaa. Miksen mä vois vaan ampua aseella? No... No vittu, ihan sun mieliksi. Ai mä voin kieltäytyä, no ei kun mä haluan nyt tehdä huivuksi. Mitä vittu jos tapahtuu? Ai jaha. Joo, mun olisi näköjään pitää sitä pohjas. No jaha, no enpä minä kaukaa onneksi joutunut aloittamaan. Olin no, aika nolua nyt ton takia kuolla, mutta... Onko mulla... onks donitsi vielä pöydällä? Nooo! No se on vissiin mulla vielä inventoriossa. Otetaanpa uudestaan. Ei muuta kuin kohti taas mustaa aukkoa.